Eli sanotte sitten heti, kun teidän mielestä pettämisen raja ylittyy. Mä en näe, sun pitää varmaan sit suomentaa mulle. Meillä on silmälasit nyt jo pakko. Yes. Now it's cheating because he's hiding it. He's hiding it from... Yeah. Okay. That's cheating. Are you... He's cheating from the beginning, I think. Okay. Siinä. Siinä menee jo. Mun mielestä. Mutta se ehkä menee jo siihen, että et sä millä mielessä sä lähdet tekstaamaan. Jos sä tekstaat ihan kaverin mielessä, no on sen ihan fine, mutta niin. Jos sä lähdet, että sä erottelee kaikkea vähän sitä. Niin, tää oli vähän semmoista, että oo, haluaisin tavata niin. Eli sun mielestä se meni tossa? Kyllä se mun mielestä menee jo tossa. Nyt rupeaa menee jo ainakin mun mielestä aika rajaamaille. Tos meni raja. Okei, jes, kiitos. Onks se nyt tossa se meni. Meni. Iso stop tossa. Jos ei oo sen vaimo, niin oikeastaan sit sanoisin, että stop. Periaatteessa niin. Okei. Nyt. Tossa se oli. Kyllä. Nyt oli liikaa jo. Jos toi nyt on vieraan kanssa, niin se on jo vähän liikaa. Se on liikaa. Okei. Okay.